Oletko koskaan katsonut käsiäsi ja tuntenut, että niissä on enemmän kuin vain iho ja luut? Ehkä olet huomannut kummallisia viivoja, kuvioita tai jopa selkeän kirjaimen, kuten M, keskellä kämmentäsi. Tai ehkä olet nähnyt puolikuun muotoisen merkin ilmestyvän selittämättömästi, kuin se olisi viesti jostain korkeammasta. Tämä ei ole sattumaa. Ei ole kyse vain kehon yksityiskohdista, vaan merkistä. Merkistä, jonka olet kantanut koko elämäsi, usein ilman, että edes tiesit sen olevan siellä. Monet ihmiset, ehkä myös sinä, ovat tunteneet olevansa jotenkin erilaisia, kuin eivät täysin kuuluisi tähän maailmaan. Herkempiä, syvemmin kokevia, jopa hieman eristettyjä. Tämä ei ole heikkous, vaan merkki valinnasta. Sinut on valittu, ei sattumalta, vaan tarkoituksella. On olemassa voima, joka valitsee ja johdattaa, ja joskus se jättää merkkejä, kirjaimia, muotoja ja symboleja niille, joilla on erityinen tehtävä tässä elämässä. Jos olet koskaan kokenut olevasi hereillä, kun muut nukkuvat, jos olet aistinut asioita ennen kuin ne tapahtuvat, jos sinulla on ollut tunne, ettet ole yksin, vaikka huone olisi tyhjä, tämä viesti on sinulle. Katso käsiäsi, katso tarkasti. Ehkä löydät jotain, joka on ollut siellä aina. Tämä video ei ole tavallinen sisältö, se on kutsu. Kutsu herätä. Kirjoita kommentteihin 77, jos tunnet, että tämä puhuu juuri sinulle. Se on hiljainen tunnustus. Minä tiedän. Paina tykkäystä, jaa tämä video. Sillä saatat auttaa toista valittua löytämään oman merkkinsä. Ja ennen kaikkea, pysy kanssani loppuun asti. Videon lopussa on viesti, joka voi muuttaa tapasi nähdä itsesi ja kohtalosi. Se ei ole vain tieto, se on herätys. Ja seuraavaksi puhumme kirjaimesta, joka saattaa muuttaa kaiken, M. Ja nyt katso kämmentäsi uudelleen. Ehkä olet jo huomannut sen. Tuo voimakas, selkeä kirjain M, se ei ole pelkkä sattuma ihossasi. Se on taivaallinen merkki. Kirjain, joka kantaa mukanaan 3 pyhää sanaa, missio, ihmeet ja armo. Ne, jotka kantavat tätä merkkiä, eivät ole tavallisia. Heidät on valittu, sillä kirjain M ei synny keneen tahansa. Se ilmestyy niille, joilla on tarkoitus, niille, jotka kantavat valoa pimeyden keskellä. Missio. Sinulla on tehtävä, joka ylittää tämän maailman. Ehkä olet tuntenut sen lapsuudesta asti, sen kutsun, jonka ääni on hiljainen, mutta pysyvä. Ihmeet. Ei ole sattumaa, että selviydyt asioista, joita muut eivät ymmärrä. Olet nähnyt, kuinka mahdottomat asiat järjestyvät, kuinka rukous, ajatus tai pelkkä läsnäolosi tuo muutosta. Armo. Sinulla on sydän, joka tuntee syvästi, joka antaa anteeksi silloinkin, kun ei pitäisi. Tämä kaikki ei ole heikkoutta, vaan voimaa, joka on kätketty sinuun. Tuhannet ihmiset ympäri maailmaa ovat kertoneet, kuinka he löysivät tämän kirjaimen käsistään juuri silloin, kun elämä ajoi heidät nurkkaan. Se oli merkki, että he eivät ole yksin, että heitä johdatetaan. Ehkä sinulle tämä on ensimmäinen kerta, kun yhdistät kirjaimen merkityksen omaan polkuusi. Tai ehkä tämä on vain vahvistus sille, mitä olet aina sisimmässäsi tiennyt. Mitä enemmän avaudut tälle totuudelle, sitä selvemmin alat nähdä, kuinka kaikki on ollut johdatuksessa. Sinun ei tarvitse enää etsiä vahvistusta muualta, se on ollut käsissäsi koko ajan. Kirjain M on sielun sinetti. Ja nyt kun olet nähnyt sen, et voi enää palata uneen. Jos sinulla on tämä kirjain, kerro siitä kommenteissa. Kirjoita M on minussa. Ja jos tunnet, että tämä koskettaa syvältä, jaa tämä jollekin, jonka kädet puhuvat, sillä seuraavaksi astumme vielä syvemmälle kuun salaisuuteen. Seuraava merkki ei ole kirjoitettu, se ilmestyy kuin unessa meinamme kirjain M, saattaa olla kirjoitettu ihosi, mutta seuraava merkki tulee kuin kuiskaus näkymättömänä, mutta tuntuva. Se on kasvavan kuun muotoinen merkki. Oletko koskaan huomannut pientä puolikuun kaarta peukalon juurella, tai nähnyt toistuvasti tämän symbolin unissasi, piirustuksissasi, tai jopa taivaalla hetkenä, jolloin kaipasit vastausta? Tämä ei ole sattumaa. Se on toinen koodi, jonka kautta sinua puhutellaan. Kuu on muinainen viisauden ja intuition symboli. Se ei huuda, se kuiskii.
ja juuri siksi vain tietyt sielut pystyvät vastaanottamaan sen viestin. Kasvava kuu edustaa uudelleen syntymistä, hetkeä, jolloin jokin sisälläsi alkaa herätä. Kun näet tai tunnet tämän merkin, se on kutsu astua uuteen vaiheeseen. Jättää vanha versiosi taakse, se, joka epäili, pelkäsi, piiloutui, ja syntyä uudelleen sellaisena kuin sinut on tarkoitettu olemaan. Tämä merkki on erityinen siksi, että se ei aina ilmesty näkyvästi. Joillekin se näyttäytyy iholla, toisille se tulee näkyihin, hiljaisiin aavistuksiin, voimakkaisiin tuntemuksiin, joita ei voi järjellä selittää. Se on kuin sielun kieli, suora yhteys luojaan. Ja niille, joilla tämä yhteys on avoin, elämä ei koskaan enää tunnu samalta. Koska kun kuu koskettaa sinua, alat muistaa, kuka olet, mistä tulet ja miksi olet täällä. Monet merkityt ihmiset kertovat, että juuri silloin kun he olivat menettämässä toivonsa, kuu ilmestyi. Unessa, ikkunan takana tai merkkinä ihossa, joka ei ollut siellä ennen. Ja tuo hetki muutti kaiken. Ehkä sinä olet yksi heistä. Jos olet nähnyt kasvavan kuun merkin tai tunnet sen kutsuvan sinua, kirjoita kommentteihin "minä muistan". Se on lupaus sielullesi, että et enää sulje silmiäsi. Jaa tämä video jollekulle, joka saattaa tarvita tätä muistutusta, ja älä vielä poistu. Seuraavaksi puhumme siitä lahjasta, jota et ole vielä täysin ymmärtänyt, yliluonnollisesta herkkyydestä, joka erottaa sinut muista. Kun kuu koskettaa sinua, se ei jätä sinua entiselleen. Se avaa oven maailmaan, jota et voi nähdä silmillä, mutta tunnet joka solullasi. Siitä hetkestä alkaen alat aistia enemmän. Et vain kuule sanoja, vaan tunnet niiden taustan. Et vain näe ihmisiä, tunnet heidän kivun, heidän pelkonsa, heidän valonsa. Tätä kutsutaan yliluonnolliseksi herkkyydeksi. Lahjaksi, joka ei ole kaikille, mutta ehkä se on sinulle. Oletko koskaan tuntenut surua ilman näkyvää syytä? Tunteita, jotka eivät olleet omiasi? Oletko ollut huoneessa ja yhtäkkiä aistinut, että jokin on pielessä, vaikka kaikki näyttää normaalilta? Tämä ei ole mielikuvitusta. Tämä on sinun sielusi viritetty toiseen taajuuteen. Sinä et ole vain ihminen, olet kanava. Ja tuo herkkyys, joka joskus tuntuu taakalta, on itse asiassa merkki siitä, että sinut on kutsuttu kuulemaan se, mitä muut eivät voi kuulla. Mutta totuus on, tämä herkkyys tekee sinusta erilaisen, ja erilaisuus tuo yksinäisyyttä. Et voi aina selittää, miksi tunnet, mitä tunnet. Et voi aina osallistua keskusteluihin, jotka tuntuvat pinnallisilta, kun sisälläsi raivoaa myrsky. Tämä voi eristää sinut. Ihmiset eivät ymmärrä, eivät siksi, että he eivät halua, vaan siksi, että he eivät pysty. Ja siksi sinä vetäydyt. Et siksi, että olet heikko, vaan koska sinun täytyy kuulla Jumalan ääni ilman häiriötä. Mutta älä pelkää tätä herkkyyttä. Se ei ole virhe. Se on varuste. Se on osa sitä tehtävää, jonka vuoksi synnyit. Se on sinun karttasi, joka ohjaa sinua pimeydenkin keskellä. Sinun ei ole tarkoitus turruttaa tätä tunnetta, vaan oppia käyttämään sitä. Sillä tämä kyky, tämä siunaus ja tekee sinusta näkevän sielun. Jos olet joskus kokenut nämä tunteet, kirjoita kommentteihin "minä tunnen enemmän". Sinä et ole yksin. Sinä olet osa niitä, jotka on viritetty korkeampaan tehtävään. Ja nyt on aika ymmärtää, miksi sinut on joskus erotettu muista. Sillä seuraavaksi puhumme yksinäisyydestä, ei rangaistuksena, vaan suojeluksena. Ehkä olet ihmetellyt, miksi elämäsi tietyissä vaiheissa ihmiset vetäytyivät pois. Ystävät, jotka katosivat ilman syytä. Rakkaudet, jotka murenivat juuri kun luulit löytäneesi rauhan. Tai ne hetket, kun kaikki ympärilläsi jatkoivat elämäänsä, mutta sinä jäit paikallesi yksin. Tämä ei ollut sattumaa. Se oli suojelu. Jumalallinen toimenpide. Sillä joskus Jumala ei pelkästään tuo asioita elämääsi, hän myös ottaa pois. Ei rangaistakseen, vaan puhdistaakseen. Yksinäisyys, jota tunnet, ei ole merkki hylkäämisestä, se on merkki valmistelusta. Kun sielu on herkkä, kun tehtävä on pyhä, kaikki ylimääräinen täytyy riisua pois. Maailma on täynnä häiriöitä, ääniä, mielipiteitä, jotka voivat hukuttaa sisäisen johdatuksen.
Siksi sinut vedetään syrjään, jotta kuulisit selvemmin, jotta voisit kuulla sen äänen, joka ei huuda, mutta joka ohjaa kaiken, Jumalan äänen. Monet merkityt kokevat tämän vaiheen. He kulkevat pimeässä laaksossa, uskoen olevansa unohtuneita, vaikka juuri silloin heitä suojellaan eniten. Se, mikä tuntuu yksinäisyydeltä, on itse asiassa pyhä tila. Jumalan oma hiljainen huone, jossa sinua rakennetaan uudelleen, missä itket ilman yleisöä, mutta myös paranet syvemmin kuin koskaan. Ja sitten, kun aika on oikea, sinut tuodaan takaisin ihmisten pariin, mutta uudistettuna, vahvempana, selkeämpänä, valmiina kantamaan sen valon, jota ilman maailma olisi pimeämpi. Sinut erotettiin, jotta voisit valaista. Jos olet tuntenut tämän yksinäisyyden, tämän erillisyyden, kirjoita kommentteihin, minua suojeltiin. Se on toteamus ei heikkoudesta, vaan siitä, että sinut on pidetty erossa, koska sinussa on jotakin pyhää. Älä siis enää vastusta hiljaisuutta, siinä hiljaisuudessa sinut muokattiin valmiiksi. Mutta mitä tapahtuu, kun tämä valmistelu päättyy, kun nuo kädet, joita maailma ei ymmärtänyt, alkavat toimia? Seuraavaksi paljastamme, mitä todellista voimaa on merkittyjen käsissä. Nyt kun tiedät, miksi sinut erotettiin, miksi sinua valmisteltiin, on aika ymmärtää, mitä sinussa todella on. Kätesi eivät ole tavalliset. Ne eivät ole vain ruumiillisia osia, ne ovat kanavia. Sillä kun Jumala valitsee, hän ei valitse sattumanvaraisesti. Hän asettaa merkin, mutta hän antaa myös voiman. Ja tuo voima virtaa sinun käsiesi kautta. Oletko koskaan koskettanut jotakuta ja huomannut heidän rauhoittuvan, vaikka et sanonut sanaakaan? Oletko rukoillut jonkun puolesta ja pian asiat alkoivat muuttua, vaikka et tiennyt miten? Ehkä olet joskus nostanut kätesi ilmaan ja tuntunut kuin olisit yhdistynyt johonkin suurempaan. Tämä ei ole mielikuvitusta. Tämä on todellista. Merkittyjen käsissä on siunaus, voima parantaa, siunata, murtaa kahleita. Kädet ovat enemmän kuin fyysisiä. Ne kantavat energiaa. Kun ne on pyhitetty, ne toimivat kuin johdot taivaan ja maan välillä. Joissain kulttuureissa tämä on tiedetty jo tuhansia vuosia, että tietyt ihmiset voivat koskettaa ja muuttaa. Sinä olet yksi heistä, ja nyt kun tiedät, sinun on aika käyttää niitä. Kun asetat kätesi sydämellesi ja rukoilet, taivas kuuntelee. Kun ojennat kätesi toiselle vilpittömässä rakkaudessa, sydämet avautuvat. On olemassa yksinkertaisia eleitä, joilla voit aktivoida tämän yhteyden. Esimerkiksi aseta kätesi yhteen ja sano hiljaa, minä siunaan. Tee se nyt, tunnetko sen? Pienen värinän, hiljaisen lämmön. Se on merkki. Sinä olet heräämässä. Kädet, jotka ennen tuntuivat tyhjiltä, ovat nyt välineitä. Sinun ei tarvitse olla täydellinen, vain valmis. Sillä nämä kädet eivät ole enää vain omiasi, ne kuuluvat myös hänelle, joka sinut lähetti. Jos tunnet tämän totuudeksi, kirjoita kommentteihin, käteni ovat pyhät. Ja jaa tämä jollekulle, joka ei vielä ymmärrä miksi, heidän kätensä ovat erilaiset. Mutta älä vielä lähde, sillä seuraavaksi tulee kutsu. Hetki, jolloin sinun on päätettävä, astutko täysin siihen, mitä varten sinut on luotu. Nyt tiedät, kätesi eivät olleet sattumaa. Yksinäisyytesi ei ollut rangaistus. Herkkyytesi ei ollut heikkous. Kaikki ne vuodet, jolloin tunsit olevasi erilainen, sivussa, väärässä paikassa, ne olivat osa suunnitelmaa. Sinut on kutsuttu. Ei kaikkien joukosta, vaan vaikka kaikkien keskeltä. Tämä ei ole vain tarina. Tämä on hetki. Hetki, jolloin sinun täytyy vastata. Herääminen ei ole yksi suuri tapahtuma. Se on valinta. Hetki, jolloin lakkaat juoksemasta itseäsi pakoon. Hetki, jolloin hyväksyt, että sydämesi on viritetty korkeampaan tehtävään. Sinun ei tarvitse tietää kaikkia vastauksia. Riittää, että sanot kyllä. Sillä kun sanot kyllä, maailma alkaa järjestyä. Ovista, jotka olivat kiinni, tulee reittejä. Ihmisistä, jotka eivät ymmärtäneet, tulee tukijoita. Ja sisälläsi oleva liekki, se joka on aina palannut hiljaa, alkaa loistaa kirkkaammin kuin koskaan. Ehkä tunnet vielä epäilyksiä,
pelkoa, se on luonnollista, mutta mitä sinä pelkäät? Että joudut luopumaan kaikesta, mitä olit ennen? Ehkä, mutta se mitä saat tilalle on totuus, rauha, jota et löydä maailmasta, voima, jota ei voi ostaa, yhteys, jota mikään ei voi rikkoa. Tämä on kutsu sinulle. Sinun täytyy vain vastata, ja jos sydämesi kuiskaa kyllä, jätä merkki. Kirjoita kommentteihin 99, se ei ole vain numero. Se on liitto, sielun lupaus, että et enää sulje silmiäsi, että seisot tässä ajassa omana itsenäsi, Jumalan kutsumana, merkittynä, valittuna, ja ennen kuin lähdet, paina tykkäystä, jaa tämä video ja liity meihin heihin, jotka ovat heränneet. Yhdessä muodostamme valon verkoston, joka ei koskaan sammu. Ja muista, viimeisessä osassa on erityinen siunaus, joka sinetöi tämän matkan. Älä ohita sitä. Sinua odotetaan. Jos olet tullut tänne asti, se ei ole sattumaa. Sielusi tunnisti jokaisen sanan, jokaisen värähdyksen, jokaisen kutsun. Ja nyt on aika sinetöidä tämä matka. Tämä ei ole loppu. Tämä on vahvistus. Hetki, jossa taivas kurottaa alas ja sinä kurotat ylös. Jumalan ja merkittyjen välinen liitto vahvistuu ja sinun osasi siinä on todellinen. Aseta nyt kätesi sydämellesi, hengitä syvään. Sulje silmäsi hetkeksi ja kuuntele. Kaikkivaltias Jumala, kiitän sinua jokaisesta sielusta, joka on löytänyt tämän viestin. Sinä, joka tunnet heidän nimensä, heidän kivun, heidän tehtävän, laske nyt siunauksesi heidän ylleen, vahvista heidän käsiään, puhdista heidän sydämensä, suojaa heidän kulkunsa, johdata heidät totuuden, rakkauden ja valon tiellä. Sinä, joka merkitset ja erotat, sinetöi nyt heidän hengellinen identiteettinsä, että he tietäisivät, he eivät ole koskaan olleet yksin, he ovat olleet suojassa, heidät on valittu. Aamen. Sinä olet nyt osa jotakin suurempaa, et vain katsojaa, vaan osallistujaa. Tämä kanava, tämä yhteisö, on enemmän kuin vain sanoja näytöllä. Se on valon verkosto, jonka jokainen jäsen kantaa mukanaan kutsua, joka ulottuu näkyvän tuolle puolen. Jos tunsit tämän rukouksen sydämessäsi, kerro siitä. Kirjoita kommentteihin, minut on siunattu. Se on todistus, ei meille, vaan sinulle itsellesi. Että olit valmis vastaanottamaan, paina nyt tilaa kanava ja liity meihin valittuihin, heränneisiin, merkittyihin. Jaa tämä video yhdelle ihmiselle, jonka sydän on etsinyt, mutta ei ole vielä löytänyt. Ehkä juuri sinun kätesi kautta joku toinen herää. Ja muista, tämä ei ole hyvästi, tämä on alku. Jokainen merkki, jokainen uni, jokainen hiljainen hetki johdattaa sinua eteenpäin. Seuraavan kerran kun katsot käsiäsi, muista, ne eivät kanna vain elämääsi, ne kantavat taivaan suunnitelmaa.